joka ei ollut saapa kuninkaan arvoa. Antikristus paljastettu. Tervetuloa mukaan kuuntelemaan haastattelua. Mulla on tässä vieraana Samuel Tuominen ja hän on kirjoittanut tämän mainitun kirjan. Terve vaan Samuel. Terve, terve. Mitä sulle kuuluu tänään? Ihan hyvää, kiitos vain. Joo. Me on täällä Orivedellä Samuelin kotona ja ollaan tässä jo hetki rupateltu aiheesta. Ja sä oot tämmöisen kirjan julkaissut. Paljon siitä on aikaa? Siitä on aikaa, mitä siitä on 3 vuotta. 2019 tammikuussa mä ton sain julkaistua. Ja sen jälkeen sitten olen myös englanninkielisen version samasta aiheesta kirjoittanut. Se oli tänä vuonna toukokuussa, kun sain sitten tuon englanninkielisen kirjan siitä julkaistua. Eli on muuten ihan sama tämä englanninkielinen kirja, mutta jokaisen luvun kirjoitin siinä kokonaan uusiksi, että luvut ovat periaatteessa sama aihetta, mutta sisältö niissä jokaisessa on ihan uusi, koska ihan uudestaan olen kaikki luvut kirjoittanut. Ja se on näin myös paksumpi kirja, tässä on 356 sivua ja englanninkielisessä kirjassa on taas, mitä siinä on, 424 sivua. Se on hieman paksumpi sitten kirja. Joo. Kyllä. No, minkälaisen vastaanoton sä oot saanut näille sun kirjoille? Ilmeisesti suomenkielistä on jo ihmiset tilailu ja lukenutkin jonkun verran, mutta onko tästä englanninkielisestä vielä tullut mitään palautetta? Onko kukaan lukenut sitä? On siitä jo. Muutama kaveri on siitä lukenut tuolla ulkomailla, joille olen sitä sitten mainostanut. Ja on kyllä ihan positiivista palautetta olen saanut siis yhdeltä ystävältänikin, joka on Amerikassa asuu ja on sitten lukenut blogiani säännöllisesti, että hän kohdakehän täällä sanoo näitä suomenkielisiä tekstejä, niin, mutta on siis lukenut tämän mun englanninkielisen kirjan ja joo, kyllä. Kyllä, eli varmaan osa kuulijoista on lukenut tämän kirjan ja tietää, mistä me nyt keskustellaan, mutta semmoiselle kuulijalle, joka ei ole tätä kirjaa vielä lukenut, niin kerro Samuel, että mikä tämä kirja on? Mistä se kertoo? Joo, eli kirja on siis eskatologia, eli tätä Raamatun lopun ajan tutkimusta. Ja eli tässä kirjassa niin mä sitten esitän oman teoriani tälle Raamatun antikristukselle, että kuka hän mahtaisi olla, siis ihan hänen persoonansa, että kuka hän, mikä hänen identiteettinsä kaikista todennäköisimmin on. Eli tässä kirjassa niin sitten päädyin tällaiseen teoriaan tästä nykyisestä kuningas Charles III, Englannin kuningas Charles III, että hän on kaikista todennäköisimmin, mitä tulee juuri tähän niin raamatullisiin kriteereihin tästä miehestä, niin on kaikista todennäköisen ehdokas juuri tähän rooliin nykyajassa. Ja olen sitten sen perustellut hyvin seikkaperäisillä raamatullisilla perusteilla ja muilla perusteilla olen perustellut tämän näkemykseni. Vaikka moni tietysti ajattelee ensikuulemalta tästä ajatuksesta, että ei ole uskottava henkilö tuon antikristuksen rooliin, mutta he tosiaan perustavat tämän ehkä tämmöiseen median luomaan mielikuvaan siitä, että mikä heidän mielestään, tai niin kuin mikä heidän mielikuvansa on siitä, että kuka tämän henkilön pitäisi olla, mutta he eivät tunne sitten näitä raamatullisia kriteereitä, mitkä Raamattu antaa tälle miehelle. Ja itse olen perustellut sen, kuinka tämä Charles täyttää kaikki nämä raamatulliset kriteerit tästä miehestä ja näin poispäin. Eli sä väität siis kirjassasi, että sä tiedät, ketä on tuleva antikristus. Ja että hän olisi henkilö, joka me tunnetaan ja tiedetään tälläkin hetkellä. Näinkö? Kyllä, aivan. Okei. No tämähän on kova väite ja mä oon lukenut sun kirjan. Ja kuten mä oon sanonut, niin
mä pidän sitä erinomaisena ja sen takia me tätä haastattelua tehdäänkin. Ottamatta kantaa siihen, tuleeko näin tapahtumaan, niin kuin sä kirjassa ennustat, ja onko tämä kyseinen henkilö se antikristus, niin henkilökohtaisesti myönnän, että ne todisteet on kyllä vakuuttanut minut, ja mä pidän niitä uskottavina. Sä oot hyvin perustellut kirjassa se erilaisista näkökulmista tätä asiaa. Mutta mennään hiukan ajassa taaksepäin, nimittäin tämä on niin merkillinen aihe, että kerro pikkusen siitä, että miten sä päädyit tutkimaan tällaista aihetta kuin antikristus. Mikä sua inspiroi ja mitkä tapahtumat vaikutti siihen, että sä lähdit siitä tekemään kirjaa? Niin, en tiedä, kai mä vähän erikoinen persona muutenkin, kun tällainen aihe kiinnostaa, mutta siis nuorena poikana jo kiinnostuin eskatologiasta, luin paljon eskatologisia kirjoja, muun muassa Teijokalvi Lusalta ja muilta vastaavilta kirjailijalta ja koulupoikana paljon tulostelin myös koulun tietokoneella tällaisia lopun ajasta kertovia artikkeleita ja niitä tutkin innokkaasti ja sitten oli siinä varmaan 2003 vuoden aikoihin, kun kiinnostuin myös tästä Englannin kruununprinssi Charlesista, joka oli siihen aikaan prinssi Charles, nyt kuningas, niin sellaisen artikkelin luin, missä juuri tätä teoriaa sitten tuotiin esille, koska tämähän ei ole minun omaa keksintöä, niin siis minä en itse ole löytänyt ensimmäisenä tätä ajatusta tästä, vaan jo 80-luvulla semmoinen messiaaninen juutalainen kuin Monte Judah tutki tätä, tai niin kuin löysi tämän yhteyden Charlesin tästä englanninkielisestä ja hebrealaisesta nimestä, kuinka se muodostaa tässä raamatullisessa gematriassa tämän peron luvun 666. Sehän on ilmoitettu ilmestyskirjassa, että se, jolla on viisaus, niin lasikoon peron nimen luvun, ja se on 666. Eli tällainen kriteerikin on raamatussa tälle henkilölle, että hänen nimestään täytyy muodostua tämä luku 666, kun käytetään tätä gematriaa, mikä on tosiaan tämä muinainen tämmöinen laskusysteemi, että kun jokaiselle niin kuin hebrean kirjaimelle on myös oma lukuarvonsa, ja se on tällainen niin kuin desimaalijärjestelmä, että ensimmäiset 10 kirjainta ovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, ja sitten, niin kuin, sitten ne menee kymmenittäin ja sadoittain menee tämä laskusysteemi siinä, mutta tämän niin kuin systeemin kautta Charlesin nimestä muodostuu sekä englanniksi että hebreaksi tämä meidän luku. Ja tosiaan tämä Monte Judah oli se, joka löysi tämän yhteyden, että hän oli ensimmäisen tämmöisen tietokoneen ja tietokoneohjelmiston kehittänyt ihan tätä tarkoitusta varten, että hän pyrki laskemaan eri maailmanjohtajien nimistä tätä lukua. Ja rukoili sitten herralta viisautta, että hän löytäisi tämän oikein. Eli tämä Monte Judah, hän oli, niin kuin sanoit, messianinen juutalainen. Hän oli juutalainen, mutta uskoi Jeesukseen, näinkö? Kyllä, se tarkoittaa se messianinen juutalainen, tai juutalainen, joka uskoo, että Jeesus on Israelin messias, niin kuin Raamattu opettaa, että Jeesus on Jeesus, Jeshua, Hamashiaan. Hän on se juutalaisten profeetus, ennustettu juutalaisten messias ja koko maailman messias tietysti, mutta kyllä. Etupäässä. Kyllä. Oliko tämä Monte Judah nyt se henkilö, mihin alun perin törmäsit? Mä ymmärsin niin, että sä oot lukenut Tim Cohenin kirjan ja sillä oli myös merkitystä tämän sinun oman kirjan tekemisen kannalta, mutta kerro tarkemmin ja kuka on Tim Cohen ja miten hän liittyy tähän asiaan? Joo, eli Tim Cohen on tämän niin kuin tavallaan tämän Monte Judahin opetuslapsi, jos näin voi sanoa, että Tim Cohen kirjoitti tästä sitten kirjan tästä aiheesta vuonna 1998, sellainen kuin The Antichrist and a Cup of Tea, Antikristus ja kuppi teetä. Ja sen sitten luin tuossa vuoden 2008 paikkeilla, luin tämän Tim Cohenin kirjan. Ja siinähän sitten tosiaan tarjoaa monia muita todisteita tämän gematrisen yhteyden ohella tälle ajatukselle, että Charles olisi tämä antikristus. Ja itse tosiaan luin tämän kirjan ja lähdin sitten myös tutkimaan aihetta niin kuin omasta
itsenäisesti lähdin tutkimaan tätä aihetta ja löysin myös lisää raamatullisia ja muita todisteita tälle Cohenin ajatukselle, jota sitten olen omassa kirjassani tai kirjoissani tukenut esille, että paljon myös sellaisia ajatuksia, mitä Tim Cohen ei ole itse löytänyt ja myös paljon tietysti meillä on erimielisyyksiä eskatologiasta Cohenin kanssa, mutta on tosiaan ihan erilainen kirja kuin tämä Cohenin kirja. Että ehkä omassa kirjassani on enemmän keskitytty näihin Danielin kirjan profetioihin, kun taas Cohenin kirjassa tuodaan näitä ilmestyskirjan profetioita ja kuinka Charles sopii näihin sitten. No niin, nämä Danielin kirjan profetioiden tulkinnat, niin ainakin minulle on ehkä sitä parasta antia, mitä sun kirja antaa. Se on aivan erilainen tapa selittää Danielin kirjaa kuin mitä mä oon koskaan aikaisemmin kuullut. Ja sä oot siinä onnistunut tosi hyvin, joskin on myönnettävä, että myös siinä jossain vaiheessa mä meinaan tipahtaa pikkusen kärryiltä. Ja ehkä vähän tipahdankin. Ja tästä me joskus sun kanssa puhelimessa keskusteltiin. Ja mä yritin. Sä selvitit sen. Ja mä niin kuin olin, että joo, kyllä mä tajuun. Mutta kieltämättä, niin se ei ole ehkä se helpoin osuus. Kuitenkin se on myös se paras osuus. Mutta sun kirja ei perustu pelkästään Danielin kirjan ennustuksiin, vaan sulla on myös paljon aihetodisteita, mitä sä oot poiminut valtamediasta, uutisotsikoista ja kaikkialta muualtakin, missä niin kuin annetaan vihjeitä siitä, että Charles voisi olla tämä tuleva antikristus. Kriittinen valtamediaa kohtaan, mutta lähinnä valtamediasta minä olen tämän kaiken tiedon poiminut enkä mistään epämääräisistä verkkosivuilta, vaan ihan valtamedian otsikoista ja näin poispäin. Mutta joo. Eli sun kysymyksessä oli mikään päivä. Joo, no oikeastaan ennen kuin mennään niihin tarkempiin kriteereihin, mitkä niin kuin vakuuttaa tai vahvistaa sen puolesta, että Charles voisi olla tämä antikristus, niin kerro nyt mulle, miksi ihmeessä pitäisi tietää, että kuka se antikristus on, tai miksi sitä pitäisi tutkia? Joo. Löytyykö siihen mitään raamatullisia perusteita tai muita perusteita? No kyllähän siihen löytyy ihan sen perusteella jo, että me luetaan raamatusta, että tämä laittomuuden ihminen tulee pettämään koko ihmiskunnan, ja ilmestyskirjassa sanotaan myös, että kaikki, jotka palvovat petoja hänen kuvaansa ja ottavat hänen merkkiinsä, niin sinetöivät sielunsa ikuiseen kadotukseen, että siinä ei ole enää peruutusta, joka sen merkin ottaa ja palvoo petoja hänen kuvaansa. Että siinä on tavallaan, että se on myös niin kuin pelastuskysymys tämä antikristuksen seuraaminen, että jos me häntä lähdetään seuraamaan, niin siinä on koko meidän ikuisuutemme sitten pelissä, ja siksi tämä täytyy ottaa hyvin vakavasti tämä asia. Ja siksi on myös tärkeää varoittaa tästä henkilöstä, niin kuin voidaan ajatella samaan tavoin, että jos ihmisille olisi varoitettu, jos saksalaisille olisi varoitettu Hitleristä ennen kuin tämä nousi ja petti sitten Saksan kansakunnan, niin paljolta, tai ehkä useampi olisi sitten herännyt ja noussut vastustamaan tätä pahaa tyrannia. Ja siksi on tärkeää varoittaa niin kuin etukäteen, jos raamattu, senhän tähden profetiat on meille annettu, on niin kuin annettu varoitukseksi tulevaisuudesta tulevasta, että osaisimme varoa sitä, mitä on tulossa, ja varoittaa muita. Kyllä vain. Joo, näinhän se on. Tästä voisi ehkä syntyä ihan uusi keskustelu, mikä liittyy sitten kristillisyydessä vaikuttaviin lopun ajan tapahtumien aikajärjestykseen. Eli mä viittaan tällä nyt niin kuin opetuksen siitä, että missä vaiheessa uskovat ihmiset temmataan taivaan tuuliin ja pilviin. Tämä liittyy niin kuin Paavalin tessalonikalaiskirjeen opetuksen siitä, että Jeesus kokoaa seurakuntansa tempauksessa taivaaseen. Kyllä. Ja tästä on kolme pääsuuntausta, ja niistä ensimmäisessä ehkä herätyskristillisissä piireissä suosituimmassa niin opetetaan, että tämä tempaus tapahtuu ennen vaivan aikaa ja siis ennen antikristuksen aikaa. Sitten on hyvin suosittu
käsitys on se, että tämä tempaus tapahtuisi siinä vaivanajan puolivälissä, ehkä juuri siinä antikristuksen vallan aikana tai temppeliin ja niin, kun antikristus menee temppeliin ja saastuttaa sen, ja sitten on tämä jälkimmäinen vaihtoehto, eli tempaus tapahtuisi vasta vaivanajan lopulla, kun Kristus jo saapuu maan päälle ja tuhoaa antikristuksen suunsa hönkäyksellä. No, tämä on mielenkiintoista, sillä me molemmat edustamme lähinnä sitä ajatusta, että uskovat eivät ole maan päällä enää antikristuksen aikana. Kyllä. Ja sitä myötenhän me olisimme ikään kuin turvassa tältä antikristuksen vainolta. Eikö näin, Samuel? Kyllä, siis seurakunta, en minäkään siihen usko, että seurakunta joutuu niihin antikristuksen vainoihin käymään läpi. Että itse kanssa uskon tähän pre-tribulation, eli esitempausoppiin tästä, että seurakunta temmattaisiin ennen tätä 7 vuoden vihan aikaa, mikä on siis Raamatun oppi tästä, että 7 vuotta tulee tällainen suuri koettelemuksen aika koko ihmiskunnan päälle ja paljon kaikenlaista pahaa tapahtuu siinä aikana. Niin, aivan oikein. Eli toisin sanoen, että sun kirja, mä ajattelen, että sen pitäisi toimia semmoisena herätteenä myös uskoville, mutta myös ihmisille, jotka eivät ole uskovaisia, että tämmöinen aika on tulossa ja että siitä on olemassa myös niin kuin mahdollisuus pelastua. Toisin sanoen, että jos me ymmärretään, että tämmöinenkin hahmo kuin antikristus on tulossa ja meillä ei ole vielä sitä pelastusvarmuutta, niin uskomalla Herraan Jeesukseen meillä on kuitenkin mahdollisuus välttää tämä kammottava aika. Nimenomaan, niin kuin, tavallaan siis mun kirjaille ei olekaan tarkoitettu seurakuntaa varten, joka tosiaan pelastetaan tältä antikristuksen ajalta ja tyrannialta, vaan juuri sille, joka jää tänne vihan aikaan sitten niille uskoville ja niille ihmisille, jotka uskovat Raamatun varoituksia. Että heitä vartenhan tämä kirja lähinnä on ehkä tarkoitettu enemmän kuin seurakuntaa, mutta sitten siinä on myös tämä puoli, että itse tulkitsen esimerkiksi tätä toisen tessalonikalaiskirjeen toista lukua, mikä sanoo, että Herran päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuma ja laittomuuden ihminen ilmestyy. Niin itse tulkitsen sitä, että se Herran päivä siinä viittaa nimenomaan tähän Paavalin edellisessä kirjassa mainitsemaan tähän seurakunnan ylösottoon. Ja sitä täytyisi edeltää, siis seurakunnan luopumus ja tämä laittomuuden ihminen ilmestyminen. Ja se on siinä alkukielessä sellainen kreikankielinen sana kuin apokalypto, mikä tarkoittaa paljastumista, jonkun niin kuin hunnun poistamista jonkun päältä. Eli tämän henkilön tämä salattu profetalainen identiteetti sitten paljastuu niin kuin monille uskoville. Eli sen täytyy paljastua ennen tätä seurakunnan ylösottoa, ja ehkä sinun kanssa Olavi ollut tästä vähän erimielisyyksiä, mutta ja joskus siitä väiteltykin tällään, mutta niin kuin itse tulkitsen juuri tätä profetiaa silloin, että se on niin kuin tavallaan ehto sille seurakunnan, ennen kuin seurakunnan ylösotto voi tapahtua, että tämä laittomuuden ihmisen identiteetti paljastuu seurakunnalle. Joo, kyllä. Sä kirjassasi mainitset jotain historiallisia hahmoja. Miten Isaac Newton liittyy antikristuksen tutkimiseen vai liittyykö millään tavalla? Juu, siis Isaac Newtonhan oli kristetty ehkä vähän osittain harhaoppineenkin. Oliko hänellä tällaista kolminaisuusopin kieltämystä ja tällaista, mutta tutki kyllä innokkaasti profetioita ja minä olen sitä hänen kirjoituksiaan lainannut omassa kirjassani, että hyvin tosiaan syvällisesti oli perehtynyt Raamatun profetioihin lopunajoista ja muun muassa opetti näin, että uskoi näin, että Jeesuksen tulemus tapahtuisi vuonna 2060. Ja itse olen näitä Newtonin kirjoituksia myös lainannut, että miten hän päätyi tähän vuosilukuun niin kuin Raamatun profetioista.
ja osoittanut sen, että miksi hän erehtyi tässä vuosiluvussa, mutta se periaate, miten hän niin kuin laski sen vuosiluvun, on sinänsä oikea, mutta se vuosiluku on vain itsessään väärä. Ja sitten itse olen päätynyt tällaisen vuosilukuun kuin 2023, että mihin tämän profetia täytyisi viitata, eikä niinkään tähän 2060 vuoteen. Ja tosiaan niin en nyt väitä, että Jeesuksen tulemus tai tempaus tapahtuisi jo ensi vuonna, vaan että niin kuin Roomaan ja paaviuteen liittyy tämä profetia. Jos haluat sitä tarkemmin, Olavi, kysyä, niin voin mennä siihen, mutta niin kuin Roomaan ja paaviuteen liittyy tämä profetia ja samoin luultavasti Jerusalemin temppelivuoreen liittyy se vuosiluku, jolloin jotakin niin kuin merkittävää voisi tapahtua niin kuin tämän laskennan mukaisesti. No näihin vuosilukuihin ja mahdollisiin tuleviin tapahtumiin meneminen on tietenkin hirveän kiinnostavaa ja varmasti kiinnostaa ihmisiä, miten tällaisiin vuosilukuihin voi päätyä, mutta itse tiedän, että se on aika syvissä vesissä uiskentelu, kun lähdetään Raamatusta näitä vuosilukuja laskemaan, mutta kerro pikkusen siitä, että mistä Raamatusta löytyy tällaisia aikamääreitä, minkä perusteella voitaisiin laskea jopa sitä, että milloin Jeesus tulee takaisin tai mitä sun mielestä pitäisi tapahtua, niin me pikkusen. Niin ja mä vielä tähdennän tosiaan, niin kuin sanoin aikaisemmin, että en puhu nyt mistään Jeesuksen takaisin tullut vuodesta edes, että puhun vain tällaisista profetaalisista niin kuin aikamääristä, jotka voidaan löytää näistä profeteista, mutta niistä ei voida suoraan päätellä, että se välttämättä nyt viittaisi edes Jeesuksen takaisin tulemukseen. Ja itse otan myös hyvin kirjallisesti tämän Jeesuksen sanoman, että sitä päivää ja hetkeä kukaan ei voi tietää. Eli jos meidän nyt ihan sen sananmukaisemman tulkinnan mukaan, niin mitään tarkkaa päivää tai hetkeä ei voida profeteistakaan löytää Jeesuksen tulemukselle. Mutta kyllä vuosilukuja ja tällaisia sitten on sieltä löydettävissä. No Danielin kirjan 7. luku on yksi, mistä voidaan päätellä tämä, mistä olen päätynyt tähän vuosilukuun. Ja toinen on Danielin kirjan 12. luku, mistä olen laskenut tämän vuosiluvun. Ja samassa profetiossa on myös, voidaan laskea myös tapahtumia, jotka ovat jo toteutuneet. Esimerkiksi Israelin valtion, nykyisen Israelin valtion parlamentin, eli Knessetin perustamisajankohta on tämän tulkinnan mukaan ennustettu siinä päivälleen tarkasti. Ja niin kuin me nähdään myös tästä, esimerkiksi tästä Danielin kirjan 9. luvun vuosiviikkonäystä, kuinka tämä profetia ennusti jo meidän Herramme ja pelastajamme Jeesuksen Kristuksen ristiinnaulitsemishetken päivälleen tarkasti, että sekin on laskettu. Semmoinenkin kirjailija kuin Sir Robert Anderson, joka oli siis kuningatar Victorian aateloima, tämmöinen poliisiviranomainen, niin kirjoitti siitä jo 1800-luvun loppupuolella tällaisen kirjan kuin The Coming Prince, tuleva prinssi, jossa hän käsitteli tätä vuosiviikon näkyä ja kuinka se tosiaan innosti tämän Jeesuksen ristinnalla semmoisen hetken päivälleen tarkasti. Ja siinähän tämä kirjan nimi myös viittaa tähän tulevaan prinssiin, eli tähän antikristusprinssiin, mikä myös siitä nimenomaisesta profetiasta voidaan päätellä, että tämä antikristus on tällainen roomalaisten prinssi. Se ennusti tämän roomalaisten prinssitiituksen hyökkäyksen tähän Jerusalemiin, mikä toteutui vuonna 70 jälkeen Kristuksen, että kuinka hän tuhosi tämän Jerusalemin toisen temppelin. Ja sitten siinä samassa profetiossa tämä viimeinen antikristus tavallaan niin kuin assosioidaan tähän prinssitiitukseen, roomalaisten prinssiin, tulevan kansan prinssiin, joka hyökkää. Ja tosiaan sekin on mielenkiintoista, tämä Charles III, joka oli tosiaan aikaisemmin prinssi, Walesin prinssi Charles, niin näissä sanojen etymologiassa, eli siis etymologian tätä sanojen alkuperää tutkivaa tiedettä, niin sanojen etymologiassa tämä Walesin prinssi tarkoittaa nimenomaan roomalaisten prinssiä. Et siinäkin on tällainen yhteys, minkä Charles toteuttaa, tai ainakin toteutti niin kuin ennen kuninkaaksi tuloaan.
Joo, tartutaan pikkusen tähän Wales-nimen alkuperään, mutta siis Waleshän on Ison-Britannian saaressa sijaitseva maanosa, voimmeko kyllä, sanoa näin. Kyllä, ja Isolla Britanniallahan on historiaa Rooman aikana, eli osa Iso-Britanniaa kuului Rooman keisarikuntaan, eikö näin? Kyllä, siis Skotlantia lukuun ottamatta koko Britannia kuului. Skotlanti ja Irlanti lukuun ottamatta koko Britannia kuului siihen muinaiseen Rooman valtakuntaan. Ja tosiaan, kun sitten nämä anglo-germaanit sitten hyökkäsivät siinä 400-luvun lopulla Länsi-Eurooppaan ja myös Brittein saarille, niin osa näistä roomalaisista briteistä taisteli näitä anglo-saksia vastaan, ja siitä tämä Walesin historia myös on lähtöisin, kun nämä roomalaiset britit taistelivat näitä anglo-germaanisia miehittäjä vastaan ja siellä säilyttivät itsenäisyytensä näistä anglo-sakseista, ja siihen tämä Walesin historia sitten juurtuu. Kyllä, ja ilmeisesti tämä Wales nimenä myös tarkoittaa Roomaa. Joo, juuri siitä syystä, koska he taistelivat sitä anglo-sakseja vastaan, ja heidät tunnettiin näiden germaanisten naapureiden taholta roomalaisina, koska he olivat osa Roomaa ja sitä kelttiä tietysti ehkä niin kuin alkuperältään, mutta kuitenkin niitä roomalaisia kelttejä, ja niin sen tähden sitten se Walesinkin nimi juontuu tästä roomalaisesta sanasta roomalainen. No tämähän on todella mielenkiintoista, mutta tästä on vielä hirveän pitkä matka siihen, että nykyinen kuningas Charles III olisi tuleva antikristus. Jotkut raamatun tutkijat sanovat, että antikristuksen pitäisi olla assyrialainen. Kyllä. No Assyria on aivan toisessa suunnassa kuin Iso-Britannia, eikä Iso-Britannia varmaan muutenkaan kovin raamatullisena maana monillekaan ilmesty. Miten ihmeessä voidaan raamatullisesti perustella, että Charles III olisi tuleva antikristus, jos antikristuksen kuitenkin pitäisi olla assyrialainen toisten mukaan? Sitäkin aihetta olen kyllä kirjassani käsitellyt, tätä assyrialaisen antikristuksen teoriaa ja islamilaisen antikristuksen teoriaa, mikä on hyvin suosittu myös ollut viime aikoina. Näitä sananpaikkoja, raamatun kohtia olen käsitellyt kirjassani, ja itse ehkä tulkitsen näitä kohtia sillain, että antikristus tulee muuttamaan, sekin voidaan Danielin kirjasta itse asiassa päätellä, että antikristus muuttaa sen jossakin vaiheessa niitä vihan aikaa Lähi-itään, perustaa niin kuin kuninkaallisen palatsinsa tänne Lähi-itään ja hallitsee sieltä sitten ne viimeiset 3,5 vuotta tai mikä aika se nyt onkaan, mutta tavallaan niin kuin hän on siinä kohtaa, hän on assyrialainen, siis täällä muinaisessa Lähi-idässä, muinaisessa Assyrian alueella asuva henkilö, koska sehän ei tarvitse tarkoittaa, että hän on niin kuin etnisesti, koska etnisiä assyrialaisiahan asuu nyt ympäri maailmaa, ei niin kuin nämä nykyisetkään arabit eivät ole assyrialaisia, jotka siellä nykyisin asuvat siellä Assyrian alueella, niin eivät he ole mitään assyrialaisia, vaan arabeja. Ja näin, että se on minun tulkintani tähän asiaan, että se ei viittaa mihinkään etniseen assyrialaiseen, vaan siellä Lähi-idän alueella asuvaan hallitsijaan. Joo, kyllä vain. Sä oot aika taitavasti siinä kirjassa johdatellut Danielin kirjasta näitä sukujuuria ja sitä linjaa siitä, että miten Danielin kirja on aika johdonmukaisesti tuonut tämän esille, että miksi me voidaan ajatella, että se on Britannian kuningas, joka sitten täyttäisi nämä antikristuksen identiteetin. Mutta siitä voi lukea enemmän kirjasta, se ehkä avautuu paremmin sieltä itse luettuna kuin tässä haastattelussa, mutta yksi äärimmäisen mielenkiintoinen kulma tähän antikristusteemaan on se, että antikristuksen, joka siis saisi maailman hallintaansa ja olisi myös tämä juutalaisten messias, valemessias toki, mutta
heille sillä hetkellä todellinen Messias, niin hänen pitää täyttää siis jotain juutalaisille erittäin tärkeää, kyllä, että he voisivat hyväksyä hänet kuninkaakseen, mutta tähän liittyy myös muslimit. Kyllä. Ja sä voisit vähän kertoa nyt tästä kuningas Charlesin sukujuurista enemmän, joo, ja siitä, miten hän täyttää nämä kriteerit. Siis kuningas Charles on hyvin poikkeuksellinen henkilö siinäkin mielessä, että hän on niin kuin tietääkseni ainoa tämmöinen maailmanjohtaja, joka kykenee jäljittämään sukujuurensa sekä kuningas Daavidin että profeetta Muhammadin. Ja nämä ovat kaksi kriteeriä, mitä sekä juutalaiset odottavat heidän omalta messialtaan, että muslimit odottavat heidän messialtaan. Eli muslimithan odottavat tätä Mahdi, tällaista hahmoa kuin Mahdi tulevaksi maailmaan, vapahtamaan maailman. Se on niin kuin heidän vastineensa tästä Raamatun messiasta, meidän Kristuksestamme. Ja niin kuin muslimit odottavat, että hänen täytyy polveutua profeetta Muhammadista, Muhammadin tyttärin Fatiman kautta. Ja se on mielenkiintoista tosiaan, että Charles näiden ihan virallisen sukuluetteloiden mukaan kykenee tosiaan jäljittämään sen sukupuunsa sekä Muhammadin että Daavidin. Ja että siinä mielessä hän niin kykenee tämän kriteerin tästä juutalaisesta messiasta sekä islamin messiasta täyttämään. Mennään seuraavaksi, Samuel, hiukan Raamatun ulkopuolelle ja käsitellään jotain niin kutsutuista salaliittoteorioista. Eli tarkoitan tällä sitä, että kun Antikristus tulee hallitsemaan maailmaa, niin hänellä täytyy olla jotain keinoja, millä hän voi kontrolloida itsenäisiä valtioita. No, me on nähty hankkeita yhdistää tätä maailmaa eri tavoilla, mutta kerro vähän mulle Klaus Schwabista ja maailman talousfoorumista ja miten kuningas Charles liittyy näihin. Joo, eli kun pandemia alkoi keväällä 2020, niin tämä maailman talousfoorumi alkoi ajamaan tällaista hanketta kuin suuri resetointi, suuri nollaus. Ja niin kuin maailman talousfoorumi on julkaissut avoimesti verkkosivullaan tällaisen otsikon kuin 10 vuoden päästä kukaan ei omista mitään ja olet silti onnellinen. Eli hankkeena siis hyvin avoimesti tätä tuovat esille, että heidän ajatuksena on rakentaa tällainen dystopinen tulevaisuuden yhteiskunta, missä tämä eliittiluokka vain hallitsee ja omistaa koko maailman ja kaikki muu on niin kuin vuokrattavana. Ja siihen myös liittyy tämä kryptovaluutta hyvin läheisesti. Eli nyt maailman hallitukset pyrkivät luomaan tällaista kryptovaluuttaa, että käteinen raha korvattaisiin kokonaan digitaalisella rahalla, ja mikä on hyvin luultavasti tämä Raamatun peron merkki, koska Raamattuhan mainitsee sen, että Antikristus saa kaikki ottamaan sen merkin oikeaan käteen ja otsaan, jota ilman kukaan ei voisi ostaa eikä myydä. Eli tämmöinen totaalinen kontrolli on tulossa maailmaan, mitä tämä globaalistinen eliitti nyt suunnittelee. Ja tosiaan niin tämä kuningas Charles III oli siis se varsinainen alkuunpanija tässä hankkeessa yhdessä Klaus Schwabin kanssa, vaikka Klaus Schwabin nimi on tullut enemmän esille tässä suuren resetoinnin yhteydessä, mutta se oli siis Charles itse, joka piti puheen tässä maailman talousfoorumin 50-vuotisjuhlissa tammikuussa, ja pian tämän jälkeen sitten hän alkoi tämän Klaus Schwabin kanssa vehkeillä tätä suurta nollausta, ja tosiaan niin siihen hyvin läheisesti liittyy myös tämä luonnon suojelu ja ilmastonmuutoksen vastainen taistelu, että kun miettii, että mikä on jokin sellainen asia, millä voitaisiin yhdistää kaikki kansat niin kuin yhden tällaisen päämäärän alle, ja niin kuin sen täytyy olla tämmöinen globaali uhka, niin kuin ilmastonmuutos, ja sen varjolla nyt pyritään ajamaan tällaista niin kuin globaalia hallintoa ja maailman hallitusta, ja monet eliitistä puhuvat siitä hyvin avoimesti, että se on heidän päämääränsä luoda tällainen yksi totalitaristinen keskitetty globaali hallinto. Ja
tällaista myös aatetta kuin ekofasismia, jonka käsittelet kirjassani hyvin seikkaperäisesti, että miten se ekototalitarismi, että miten, kuinka sen juuret ovat natsismissa ja tällainen niin kuin luonnon palvonta, että tavallaan niin kuin äitimaan palvonta korvaa tämän isäjumalan, mikä on kristinuskossa isäjumalan palvonta, niin se on sitten tässä luonnonsuojelun aatteessa äitimaa ja myös isän maa pyritään korvaamaan tavallaan niin kuin äitimaalla, että tämmöinen nationalistinen aate kokonaan häviäisi, kansojen rajat häviäisi ja tulisi vain tällainen globaali maailman yhteisö, maailman kylä, että se on siinä se pointti. Joo, toi on tosi hyvä, hyvä aihe ja oikeastaan tosta mä haluan pikkusen palata siihen, että mikä on kuningas Charlesin uskonto. Nythän on niin, että kun hänestä on tullut Britannian kuningas, hänestä on tullut myös Englannin kirkon päämies. Kyllä. Toisin sanoen hän on se korkein hahmo kirkossa, mutta onko Charles kristitty? Jos on, niin mitä hänen kristin oppinsa on? Sulla on varmaan jotain kerrottavaa Charlesin uskonnosta ja uskomuksista. Juu, ei lainkaan ole siis. Englannin monarkkihan on perinteisesti ollut uskon puolustaja, ja hänen tittelinsä on tämä uskon puolustaja, joka viittaa tähän protestanttiseen anglikaaniseen uskoon, jonka päämies sitten Englannin monarkki on ollut. Ja nyt myös Charles on kuninkaaksi noustuaan tietysti tullut Englannin kirkon päämieheksi, mutta hän itse on tuo muun muassa omassa kirjassaan, hän on kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Harmony, ja siinä hän sitten tuo esille tätä uskontoa, mihin hän uskoo ja edistää tällaista avoimista, edistää tällaista uuspakanuutta ja okkultismia, gnostilaisia evankeliumeita ja tätä hermetismiä ja tällaisia hyvin okkulttisia aatteita, mitkä on aina liittynyt okkultismiin ja tosiaan niin siitähän on ollut jo vuosikymmeniä puhuja, kuinka hän muun muassa seurustelisi kuolleiden kanssa, eli se pitäisi tämmöisiä spiritistisiä istuntoja ja puhuisi kuolleiden henkien kanssa, että tällaista huhua on ollut hänestä ja New Age-liike, mikä on tämmöinen okkultistinen liike, niin tämmöisiä New Age-ajatuksia hän on edistänyt avoimesti ja se on tosiaan hänen uskontonsa. Joo, pakko kysyä vielä tästä, että ilmeisesti Englannin kuningashuoneessa tällainen spiritismi ja okkultismi ei ole historiallisesti edes mitenkään vierasta, vaan sitä on ollut jo aiemmin. Joo, on siitäkin kirjoitettu kirja ihan, että kuinka se tosiaan palaa ja monen sukupolven taakse, että useampi kuningasperheen jäseni tuolta kuningatar Victorian tuolta ajoilta lähtien on ollut kiinnostunut okkultismista ja kun Englannin kuningashuoneellahan on myös pitkä perinne tässä vapaamuurariudessa, että ne on jo sieltä lähtien, kun vapaamuurari syntyi Englannissa 1700-luvun alussa, niin sieltä lähtien nämä Englannin kuningashuoneen jäsenet ovat olleet johtamissa asemissa ja suurmestareina ja tämmöisissä siellä, että Charles itse nyt ei ole vapaamuurari siitä, eli minulla tietoa, että hän olisi vapaamuurari, mutta muun muassa tämä edesmenneen kuningattaren serkku on Englannin nykyisen vapaamuurarin se johtava pääjehu siellä. Joo, tämä vapaamuurarius Englannin kuningashuoneessa on minusta äärimmäisen kiinnostava lanka. Ei mennä siihen nyt enempää. Pikkusen tässä nousi mieleen nämä Charlesin ehkä, voimmeko sanoa, kiusalliset ystävyyssuhteet. Charleshan on ollut, oli hyvää pataa erään englantilaisen... Puhut siitä Savilesta. Joo, Savilesta puhun. Eli hänhän oli, eikö niin, BBCn toimittaja. Kyllä. Ja hyvin arvostettu aikanaan. Hän paljastui kuolemansa jälkeen aivan kammottavaksi ihmiseksi, mutta kuningas Charlesilla on ollut ilmeisesti hyvinkin lämmin ystävyyssuhde tämän miehen kanssa. Juu, sehän oli kuin suoraan kauhean elokuvasta, mitä siitä paljastui tästä Savilesta, että hän muun muassa meni ruumishuoneelle harrastamaan seksiä ruumiiden kanssa ja tällaista kammottavaa ja satuja lapsia köytti hyväkseen sairaalassa, jotka makasivat siellä sairaalassa puolustuskyvyttömänä. Ja tällaisen miehen sitten tällä Charles III oli vuosikymmeniä hyvä ystävyyssuhde ja tietysti
mediassa on väitetty, että ei hän mukavasti tiennyt siitä mitään hänen näistä rikoksistaan, mutta itse kyllä vähän epäilen tätä, etteikö hän olisi. Ja ei ole muuten ainoa henkilö, ainoa pedofiili, jonka kanssa Charles on ollut hyvissä väleissä, vaan on muitakin tunnettuja pedofiileja, joiden kanssa hän on seurustellut. Ja tämä on myös sellainen aihe, josta olen kirjoittanut sitten joissakin kirjoissani laajemminkin, ja tämä on hyvin, hyvin pimeä aihe, ja siihen voi myös perehtyä nämä kuninkaallisten pedofiilien yhteydet. Joo. Ilmeisesti Charlesilla on mahdollisesti, tai Charles itse on saattanut joutua hyväksikäytön kohteeksi joskus nuorempana. Ainakin sä oot blogissasi kirjoittanut Charlesin vaikeasta kouluajasta ja sitten hänen enonsa Lordi Mountbatten, hänkin oli ilmeisesti hiukan erikoinen kaveri. Mitä sä saat kertoa näistä? Joo, siis Savillehan itse myönsi, että se oli tämä Mountbatten, joka hänet sitten esitteli kuningasperheelle. Mountbatten myös itse oli yhdistetty sitten lasten hyväksikäyttöön, että siihen aikaan 70-luvulla oli tämmöinen pedofiliaskandaali näistä poikakodeista, missä väitettiin, että eliitti kävi hyväksikäyttämänsä lapsia tällaisissa poikakodeissa. Ja tämä Mountbatten sitten oli yksi niistä vaikutusvaltaisista henkilöistä, joka oli yhdistetty näihin poikakotien asiakkaisiin ja niin kuin tavallaan niin kuin lapsi bordelle. Niin Charleshan, se oli siis tämän Charlesin läheinen mentori, tämä Mountbatten ja tämmöinen niin kuin kummi isä. Olikohan eno vai sanoinko äsken väärin? Iso eno taisi olla siis, että hänen isänsä eno. Aivan. Ja sitten myös Charlesin isä, prinssi Philip, hän lähetti hänet tällaiseen Gordonstownin sisäoppilaitokseen, mistä nyt tiedetään, että se oli hyvin tämmöinen sadistinen sisäoppilaitos. Siellä sekä oppilaat kiusas toisiaan ja opettajat kiusas oppilaita. Ja myös oli tätä lasten hyväksikäyttöä, että opettajat käytti hyväkseen lapsia siellä. Ja Charles itsehän joutui julman kiusaamisen kohteeksi sitten näiden luokkatovereidensa taholta. Ja yksi siellä muistelikin, että ihmeitähän säilytti järkeensä, että se oli niin julmaa se kiusaaminen siellä. Ja tietysti tämä on ihan mielenkiintoinen asia sen valossa, että miten se on sitten vaikuttanut Charlesin psyykkeeseen ja niin kuin tehnyt hänestä sen, mikä hän on nykyään. Aivan varmasti tällainen kokemus nuorena on vaikuttanut Charlesin persoonaan ja psyykkeeseen. Hänellä oli myös avioliitto prinsessa Dianan kanssa, mitä aikanaan hehkutettiin vuosisadan avioliitoksi, mutta sillä oli aika surullinen loppu ja Dianallekin sitten myöhemmin kävi huonosti. Kerro vähän Charlesin ja Dianan suhteesta ja mikä siitä teki niin erikoisen. No siis vaikka esimerkiksi tässä Netflixin The Crown-sarjassa on neloskaudessa kuvattu aika hyvin tätä Charles ja Dianan välistä suhdetta, mutta ei tuoda kuitenkaan kaikkia pimeämpiä asioita siinäkään tuoda julkisuuteen, mutta niin kuin Charleshan oli hyvin julma Dianaa kohtaan, että Diana muun muassa yritti monta kertaa itsemurhaa ja Charles oli aina yhtä välinpitämätön näille Dianan avun huudoille, miten Diana on itse kertonut asiasta. Ja sitten hän myös tässä, kun he sitten erosivat 1993-1996, niin Dianahan kirjoitti näille läheisillensä ja lakimiehensä Lordi Miskonille, että hänen aviomiehensä suunnitteli hänelle tällaista lavastettua auto-onnettomuutta, missä Charles olisi pyrkinyt pääsemään Dianasta eroon, koska Diana sitten kuitenkin suunnitteli tuovan lisää tällaisia kiusallisia paljastuksia aviomiehestänsä, että Charlesilla oli niin kuin siinäkin se motiivi päästä vaimostansa eroon. Ja siitäkin on tietoa, että hän itse asiassa vain muutama kuukausi ennen kuolemaansa, niin Diana äänitti se 7 tällaista videokasettia Kensington palatsissa, ja näissä hän paljasti kaikenlaisia
kaikenlaisia pimeitä salaisuuksia kuningasperheestä ja etenkin tästä aviomiehestänsä, että muun muassa tällaista, muun muassa homoseksuaalinen suhde oli hänellä toisen palvelijan ja sitten tämä toinen palvelija oli raiskannut sitten toisen siellä kunnassa tämmöisen kuin George Smith väitti, että hänet oli raiskattu tai sen Michael Fawcettin taholta, joka oli Charlesin tämmöinen merkittävä palvelija ja heillä oli sitten niin kuin homo seksuaalinen suhde sitten keskenään tällä Fawcettilla ja Charlesilla ja Diana. Muun muassa laajensi tätä George Smithin väitettä siinä näissä videokaseteissaan ja se on niin kuin mielenkiintoista, että hän tosiaan äänitti ne vain muutama kuukausi ennen kuolemaansa ja kun me tiedetään, että Diana itse uskoi, että hän tulisi kuolemaan auto-onnettomuudessa ja väitti, että hänen aviomiehensä olisi siihen niin kuin syyllinen. Kyllä, Dianan kuolemaahan yleisesti pidetään silkkana onnettomuutena. Toisin sanoen sitä pidetään salaliittoteoriana, että joku olisi hänet halunnut tai tappanut. Mutta Dianalla oli ystävä, jonka Charles koki uhaksi. Ilmeisesti hän oli myös mustasukkainen tästä ystävästä, mutta tämä Dianan ystävä koki väkivaltaisen kuoleman, mikä tosin onnettomuudeksi määriteltiin, mutta kuka tämä mies Dianan elämässä oli, mikä hänen roolinsa oli ja miksi Charles vihasi häntä? Joo, eikä puhuttiin varmaan tästä Barry Manakista, joka oli siis tämä Dianan henkivartija ja sitten heille syntyi tällainen salasuhde, salaromanssi, koska molemmilla sitten oli näitä salaromansseja sen avioliiton aikana ja tosiaan niin Charles, siis toi Diana hyvin vahvasti ihastui tähän Barry Manakiin ja hän sitten kuoli moottoripyörän onnettomuudessa vuonna 1987, 10 vuotta ennen Dianan kuolemaa. Ja sitten myöhemmin Diana selvisi, Diana itse uskoi aluksi, että se oli tämmöinen kauhea onnettomuus, mutta myöhemmin hän selvisi se, että Charlesin omat salaiset poliisit olivat niin kuin tapattaneet tämän Barry Manakin, että ne periaatteessa tunnustivat Dianalle, että he olivat tämän Barryn kuoleman takana ja sitten myös uhkailivat Dianaa epäsuorasti, että hänelle kävisi samoin, jos hän jatkaa puhumistaan aviomiehestään kielteessä niin kuin mielessä medialle ja näin poispäin. Niin, ja tätähän muuten myös uhkailtiin tätä Andrew Mortonia, joka kirjoitti sen kuuluisan Diana elämäkerran, Diana minun tarinani, mitä se meni, joka siis oli maailmanlaajuisesti julkaistu kirja, tämmöinen kohokirja tästä, joka paljasti tämän Dianan avioliiton ahdingon ja tätä kirjailijaa myös uhkailtiin hänen henkeään. Ja sitten siitähän tehtiin se virallinen kuolinsyy-tutkimus tässä 2007, tällainen Britannian hallituksen, siinä se oli puolueeton, koska se oli Britannian kuninkaallisen tämän hallituksen niin kuin järjestämä kuolinsyy-selvitys Dianan kuolemaan. Mutta se, niin kuin siinäkin selvisi, että nämä paparazzit tai se Henry Ball, se Dianan kuski, ei ollut syyllinen tähän Dianan kuolemaan, vaan tunnistamattomat ajoneuvot, joita eri silminnäkijät olivat nähneet siellä Pontialman tunnelissa Pariisissa, että ne aiheuttivat tämän Dianan kuoleman. Siinä mainittiin myös sellainen valkoinen Fiat Uno, joka olisi kiilannut sitten Dianan auton. Ja sitten siellä silminnäkijän mukaan myös sellainen jonkinlainen kirkas valon välähdys, joka olisi sokaisut tämän Dianan auton kuljettajan, joka sitten johti tähän yhteen törmäykseen. Joo. Todella mielenkiintoista. Nyt tämmöisenä off-topicina tuli tässä just mieleen, että Dianan poika prinssi Harry on myös julkaissut tai julkaisemassa omat muistelmansa. Oletko kuullut näistä ja aiotko lukea Harryn kirjan, kun se tulee saataville? No tietysti mielenkiinnolla seuraan sitä, että mitä sieltä mahtaa paljastua. Harryhän on ollut tämmöinen kapinallinen ja paljon kritiikkiä hän on myös saanut tästä, hän ja tämä Meghan Markle, enkä heidän tätä tällaista woke-hömpötystään hyväksy ja tue, mitä he edistävät tällaista vasemmistolaista woke-aatetta. Mutta näyttää olevan tämä Harry nyt vähän niin kuin kapinassa
isänsäkin vastaan, että ihan mielenkiinnolla seuraan, että mitä sieltä mahtaa paljastua. Muun muassa tämä taannoinen väite, mitä hän väitti siinä Oprah-haastattelussa, että joku olisi sanonut tästä heidän lapsestaan, että ollut huolissaan, kuinka tumma ihoinen hän on, niin se on kuulemma, oli kuulemma hänen isänsä juuri, joka oli huolissaan tästä. Ja hän on tätä rasismia ollut pitkään kuningashuoneessa. Juutalaisantisemitismia ja rasismia on ollut pitkään. Että se on myös yksi mielenkiintoinen aihe, kuinka kuninkaallisella oli yhteys natseihin toisen maailmansodan aikana. Ja se on, niin kuin kulkee vähän veressä tämä tällainen rasismi ja antisemitismi siellä. Mennään vähän tähän Englannin kuningashuoneen antisemitismiin. On julkaistu valokuva ihan valtamediassa Englannissakin, ja tässä kuvassa on edesmennyt kuningatar Elisabeth pikkutyttönä sekä hänen sukulaisiaan Sikhail-tervehdyksessä. Nyt se on tietenkin hirveän kiusallista Britannian kuninkaallisille, mutta siellä on ollut hyvin vahvoja natsikytköksiä. Mitä sä, Samuel, osaat kertoa näistä? Joo, eli siis The Sun-lehti Britanniassa julkaisi 2015 valokuva, se oli siis kotivideoista otettu valokuva, missä tosiaan tämä kuningatar Elisabeth II pikkutyttönä ja hänen perheensä sitten tekivät tätä Sieghailia Hitlerin valtaannousun vuotena 1933. Niin kuin siitä sitten moni puolusteli, että kuningatar oli siinä joku 7-vuotias pikkutyttö, että ei hän voinut ymmärtää sitä merkitystä. Mutta se pointti nyt onkin siinä, että hänen tämä setänsä, sitä on myös sanottu, että se oli Elisabetin suosikki setä, tämä Edward 8. opetti tämän Sieghailin tyttärelleen. Ja Edward 8. hän oli siis hyvin avoin natsimyötäilijä. Hän vieraili muun muassa Natsi-Saksassa 1937 ja niissä keskitysleirissäkin vieraili. Ja hän muun muassa yllytti Hitleriä pommittamaan Lontoota, siis omaa maataan yllytti pommittamaan. Hän siis täysiverinen maanpetturi. Ja sitten vielä toisen maailmansodan jälkeenkin hän syytti sodasta juutalaisia, että oli hyvin tällainen antisemiittinen. Ja tosiaan myös tästä Elisabeth toisen siskosta on sellainen kirja, kun Kitty Kellön kuningasperhe, niin siinä alkaa tällaisella kertomuksella tästä kuningattaren siskosta Margaretista, joka nähtyä tämän Schindlerin listan, siis tämän Spielbergin Oscar-palkittu filmi niin holokaustista, niin hän oli siis suhtautui hyvin tällainen, lähti sieltä siis kesken elokuvan, lähti elokuvateatterista pois niin kuin raivon vallassa siitä, että tämä olikin juutalaismyönteinen filmi. Hän luuli, että se oli saksalaismyönteinen filmi, ja hän olikin siitä niin kuin täysin raivostanut, että tämä on tällaista juutalaismyönteistä hänen silmissään propagandaa. Mutta eli siellä on paljon näitä antisemittisiä kytköksiä, ja myös Charlesilla itsellään, joka on vuosikymmeniä seurustellut näiden arabidiktaattorien kanssa, jotka ovat siis tunnettu tästä antisionismista ja antisemitismista, niin hän on hyvin läheinen sitten suhde näihin arabidiktaattoreihin ja näin. Me ollaan, Samuel, tulossa haastattelun loppuun, ja meillä on ollut paljon puheenaiheita tässä ja erittäin mielenkiintoisia keskusteluita. Nyt meillä on vielä yksi osa-alue käymättä läpi, ja se liittyy Charlesin messiaskompleksiin. Ja sitten meidän pitäisi vielä käsitellä tämä sun kirjan nimi, joka ei ollut saapa kuninkaan arvoa. Tämä löytyy Danielin kirjasta, mutta sä voisit sitten ihan lopuksi kertoa, että miten tämä niin kuin liittyy Charlesiin. Mutta aloitetaan siitä messiaskompleksista. Joo, eli siis itse asiassa se oli ensimmäinen asia, mikä mut veti tämän aiheen parin, oli tämä Charlesin messiaskompleksi, että 2002 ihan Amazonin eräs kylä julkaisi tämmöisen, siitä oli uutinen, kun Charlesille oli rakennettu tällainen patsas, missä hänet oli kuvattu tällaisena Jumalan kaltaisena maailman pelastajana. Siinä hän esitettiin tällaisena niin kuin siivällisenä
enkelin kaltaisena hahmona, joka laskeutui taivasta alas pelastamaan maailmaa. Ja tosiaan uutisotsikot olivat, että Charles maailman pelastaja, että kun hän on ollut tässä ilmastoasiassa kärkinimiä vuosikymmeniä, niin hän on ikään kuin maailman pelastaja tässä ilmastonmuutoksen torjunnassa. Ja tämä tosiaan asia oli se, mikä minut sai minun huomioon ja aloin tutkimaan tätä asiaa, koska antikristushan tulee olemaan tällainen maailman pelastaja, miten hänet nähdään. Joo, tässä sun kirjan kannessa on kuva tästä patsasta ja tämä on todella erikoinen patsas. Minkä päällä Charles seisoo tässä siinä kuvassa? Tuollaisia niin kuin ruumiskasoja kuvattu, että hän tulee niin kuin ruumiskasojen päälle ja hänen käteensä on levitetty tuollain niin kuin tuomaan rauhaa ja turvallisuutta, niin kuin Messias, niin kuin Kristus patsas, jossa Kristus kuvataan kädet levitettyyn ja hänellä on tuollainen lannevaate päällä, muuten hän on täysin alasti ja tuollaiset isot siivet, että vähän tulee niin kuin mieleen Lucifer minulle tuosta patsaasta kyllä, että mutta tällainen valheellinen valkeuden enkeli hän on tuossa niin kuin patsaassa. Että. Ja tosiaan se on sitten, kun hänelle tämä patsas esitettiin, niin tämmöinen tavallaan niin kuin herjaava Jumala pilkkaava patsas, niin hän sanoi olemassa hyvin kosketettu, että hän sai tällaisen patsaan. Sitten sen jälkeen hän on tuonut itsekin avoimesti esille tätä tällaista messiaskompleksiaan, että hän on puhunut siitä, kuinka hän on syntynyt tänne maailmaan yhtä päämäärää varten pelastaakseen meidät, pelastaakseen ihmiskunnan, että hän on tämmöinen selvä messiaskompleksi, mikä on ollut jokaisella diktaattorilla, niin kuin miettii jotakin Hitleriä, hänelläkin oli selvä messiaskompleksi, ja täällä nyt on tällainen koko maailmaa koskeva messiaskompleksi, että hän ei ole vain jonkin kansakunnan pelastaja, vaan hän on koko planeetan pelastaja. Joo, tästä mä muistan siitä edes kovin pitkä aika vuosi takaperin, niin oli lehtijuttu, en muista oliko Tyynenmeren jollain saarella elävä heimo, mutta tämä heimo palvoi kuningas Charlesin edesmennyttä isää, prinssi Filippiä, jumalana. Kyllä. Kerro siitä. Siellä saarissa tosiaan palvotaan Filippiä, kai edelleenkin, että pidetään niin kuin jumalana ja osoitetaan rukouksia hänelle ja uskotaan, että hän tulee heidän keskelleen jonkinlaisena messiana kai sitten. Että semmoistakin juttua tosiaan lukenut, että nyt he ovat vaihtaneet tämän palvon tässä Charlesiin, että nyt kun Filip on kuollut, niin Charles on heille sen uusi jumala. Jo, siinä oli kai jotakin sen heimon pappien keskellä kiistaa, että pitäisikö tämä jumalan titteli nyt sitten, pitäisikö Filipin poika periä tämän jumalan titteliä, mutta kuulostaa huvittavalta, mutta tavallaan hyvin mahdollista, että me ollaan nähty myös länsimaissa, niin kuin mainitsin Hitlerin tuossa, että myös länsimainen ihminen on kykenevä uskomaan irrationaalisiin ajatuksiin ja se on mielenkiintoista nähdä, että onko mahdollista, että Charlesillekin voisi tulla tällainen, voisiko hän rakentaa tällaisen henkilökultin sitten propagandan ja massamedian aivopesun myötä koko, niin kuin, koko maailmankin ylle. Koska Raamattu myös mainitsee tämän, että koko maailma tulee palvomaan petoa, kaikki kansat kumartavat petoa, kaikki ne, joiden nimi ei ole kirjoitettu siihen karitsan elämänkirjaan. Kyllä. Joo. Mennään vielä tähän sun kirjan nimeen. Tämähän on erittäin profetaalinen jae, minkä merkitystä on varmasti vuosisatoja, vuosituhansia mietitty, mitä se tarkoittaa. Mutta sä oot antanut sille aika hyvän merkityksen ja perustelet sen hyvin. Miten se sopii Charlesiin? Kerro siitä. Joo, eli toi kirjan nimi, joka Eltsapa kuninkaan arvoa, on siis lainattu suoraan Danielin kirjan 11. luvusta, missä puhutaan tästä lopullisesta antikristuksesta, joka saa asuttaa tämän Jerusalemin jälleen rakennetun temppelin. Ja siinä tosiaan mainitaan, että tämä henkilö on kelvoton, joka Eltsapa kuninkaan arvoa. Ja alkukielen mukaisesti se kelvoton pitäisi kääntää halveksittu henkilö. Se on käännetty tuossa uusimmassa
92 vuoden kirkkoraamatussa on käännetty oikein halveksittu, joka ei katsopa kuinkaan arvoa. Ja eli tämä nyt vihjaa siihen, että hän on tällainen epäsuosittu kruununperillinen, jota hänen oma kansansa ei, jolle hänen oma kansansa ei halua antaa tätä kuninkuuden arvoa. Ja se on myös kuningasjaakon käännössä sen kääntää jotenkin näin, että jolle he eivät halunneet antaa kuninkuuden kunniaa. Ja Charles on nyt kuningas, mutta saa nähdä, että vaatiko kansahäntä, Britannian kansahäntä vaikka luopumaan kruunustaan, niin kuin Edward 8 luopui kruunustaan. Ja tosiaan niin, Charles on ollut monien mielipidemittausten mukaan hyvin epäsuosittu kruunun perillinen, ja moni on toivonut, että William kruunu olisi pitänyt siirtyä, niin kuin hypätä yhden sukupolven ylitse ja siirtyä Williamille, että se on ollut brittien enemmistön kanta monissa mielipidemittauksissa. Me ollaan tultu haastattelun loppuun. Meiltä jäi käsittelemättä vielä Danielin kirja tyhjentävästi. Siitä olisi vielä paljon sanottavaa. Mä luulen, että se on toisen haastattelun aihe ja me tehdään siitä kokonaan toinen osio. Mutta Samuel, kiitos tästä haastattelusta. Kiitos. On ollut mukava jutella ja me pysymme yhteyksissä. Ja kiitos sinulle kuulija, jos olet tähän asti jaksanut kuunnella. Ja jos et ole vielä lukenut Samuelin kirjaa, niin käypä ostamassa sellainen. Löytyy nettikirjakaupoista sekä suomen että englannin kielisenä versiona. Ja blogini osoite oli tosiaan samueltuominen.com, että sieltä löytyy tuo kirjani ja myös blogini, jota pyrin päivittelemään aina silloin tällöin, että sieltä kannattaa myös käydä lukemassa, mitä kirjoittajan aiheesta. Hyvä. Kuulemiin.